Iltaa. Mä olen täällä Kemissä nyt pääsiäisen vietossa. Tässä ollaan maailman suurimman lumilinnan portilla. Sisälle ei mennä enää, eikä se ole nyt aukikaan, kun on sen verran myöhäinen ilta. Niin tämä tosiaankin on semmonen perinne juttu täällä Kemissä, tää lumilinna, mikä tänne kyhätään. Ja mulla on täällä seuranakin Saku Koivun näköinen mies. Joo, Heikkihän sun oikea nimi oli. Joo. Ja on luultu Saku Koivuksi ennenkin, kun erehdyttävästi saman näköinen, niin se on aina hauskaa, kun on julkisten näköisiä miehiä ja häneltäkin on nimmaria joskus pyydelty, luultu Saku Koivuksi. Mutta tässäkin on tämmönen kaunis merimaisema tässä. Tää Kemi on tälle satamakaupunki tai tässä rannikkokaupunki, niin täällä on kaunista merimaisemaakin. Oon käynyt uimassa tuossa merellä kesällä ja me halutaan toivottaa Heikin kanssa, että hyvää pääsiäistä kaikille ja käykäähän seurakunnalla vaikkapa pääsiäistä juhlistamassa. Se on kristillinen perinnejuhla pääsiäinenkin. Joo, ei muuta kuin palataan. Joo, Heikinkin puolesta tuli pääsiäisen toivotukset.